Morjesta täältä helteisestä Belgiasta. Pizzakuski toi mulle tollasen Belgian lipun, jotta mä voisin kannattaa heidän joukkuetta jalkapallon MM-kisoissa. Suomihan ei aivan päässyt niihin karkeloihin tällä kertaa, mutta ehkä vielä joskus. No tästä innostuneena mä ajattelin selvittää, että minkälaisia arkielämän eroja löytyy Belgian ja Suomen väliltä. Siis muitakin kuin tällaiset minikokoiset tölkit, jotka on yllättävän suosittuja tässä maassa. No tästä innostuneena aloitetaankin tämmönen kahden V-login mittainen sarja, jossa selvitetään, onko Suomi sellainen takapajula, mitä joskus kuulee sanottavan vai ei. Mä lähdin kauppaa ottamaan selvää. Niin kuin näkyy, ollaan täällä ruokakaupassa ja täällä pystyy viiniä ja kovempiakin alkoholituotteita ostamaan ihan vapaasti. Alkoholimyynti on vapautettu eikä sellaista monopolia niin kuin Alko ole Belgiassa. Sen sijaan kauppojen aukioloaikoja rajoitetaan enemmän kuin Suomessa. Ruokakaupat menee kiinni 8:00 ja sunnuntaisin ne on kokonaan kiinni. Silloin täytyy tehdä sitten omat ostokset tällaista pienistä kioskeista. Apteekkeja säädellään myös aika vahvasti, jos verrataan Suomeen, mutta ero on siinä, että apteekkilupia myönnetään huomattavasti enemmän. Se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi täällä Brysselissä apteekkeja on melkeinpä jokaisella kadulla. Tässä ensimmäisen jakson aiheet. Seuraavassa jaksossa puhutaan sitten muun muassa liikennepolitiikasta, Uberistä, kierrätyksestä ja katsotaan, jos löytyy vielä joku teema, mikä nostettaisiin esiin. Moi moi!